Niin, täällä ollaan aamulla matkalla kohti Puruvettä. Miehet pohjassa Fishing Unlocked. Lähdetään Naaralahdesta kohti Puruveden muikun täytteisiä isoja petokaloja. Kyllä. Keli on mitä mainioin. Kyllä, se on kaunis auringonpaiste ja kova tuuli. Vähintään navakka. Kyllä. Vähintään navakka. Meillä on taas paikallinen nähtävyys vastassa. Kyllä, tänään eräopas opiskelija Otto Malinen paikallisena vesistön tuntijana. Vesistöhän on hieno. On ainakin muikkua tankanneita. Se oli just. Puruveden muikku joku tehtävä hyvä. näin hyvin nämä matkailukuvaajat keskittyy näihin paikalliskohteisiin. Mutta joo, lähdetään kattoo vesille, että miltä siellä näyttää. Ainakin viime talvena ihan kohtuukokoista ahventa oli. Mä en edes muista, onkohan mulla muuten video siitä reissusta. No minulla on ainakin ne teitä kiinnostaa tää paljon täällä. Niin. Kuitenkin niin on. Ja on mullakin Puruvedeltä pilkkivideo, käykää kattomassa, jes. Joo. Jos ei muuta, niin Happusen kalastusvinkkeissä on Puruvedeltä video. Niin. Se on totta. Lähdetään vesille. Lähdetään vesille. Tähän katteeni siellä. Kuvamies sai hirveen pöydän. On se ainakin kaunis. On se päivä iso. Sekin vielä. No, on kaunis. Joo. Ei muuta kuin lisää isompi. Puruveden kauniit maisemat. Siitä avattiin peli tommoseen keskiverran Puruvedeltä. Ihan kaunis kala, mutta pieni yrittää saa vähän isompi. Tässä ollaan erityis hetki oltu Puruvedellä nautiskelemassa tästä Puruvedesta. Niin minkälaiset fiilikset on ollut? No hienot on maisemat. Haasteellinen keli on vähän. Keli on haasteellinen ja antanut pientä tämmöstä niinku vaikeuskerrointa tähän. Eikä toi kalakaan nyt semmoisella syönnillä on vielä ollut, että se kala olisi meitä niinku avittanut tässä kalastuksessa, mutta ei se ei mennä siitä, mistä aita on matali. Kyllä, ei anneta se häiriä. Ei, etitään paikkoja, missä voidaan kalastaa. Jees. Täällä on vieraana tänään Puruveden tuntijana poliisi Otto. Eräopas opiskelijoita tuolta riveillä. Terve. Kyllä, hyvää päivää. Lähettiin aika mukavaksi. Sää meni nyt tässä ainakin tuulen suunnassa. No ja aurinkokin vähän vilkistää, muuta aika synkää. Joo. Vähän kaloja on näkynyt, mutta ei ollut kovalla purulla. Minkälainen kalapaikka tää Puruvesi on? Tää on just tämmönen. Tää on älyttömän oikkukas. Vaikka luulee tuntemansa paikat, niin ikinä ei tiedä. Joo. Minkälaista kalaa tulee kalastettua? Nykyisin paljon ahventa. Ahvehommia. Ahventa kesät ja syksyllä sitten se pieni haukisesonki, joka on kans mielekäs. Ja aikoinaan tuli Saimaan harjusta paljon ongittua perholla, mutta se on nyt sitten vähän jäänyt ja säynäpi on kanssa kiva onki. Mun mielestä hyvin aliarvostettu kalastuskala. Ja nimenomaan perholla. Perhohommi. Kyllä, perhosäynä. Kyllä. Sanotaan, että Puruvedelle nyt tuli sitten joku kala, niin mikä se olisi semmonen niinku mitäs kohdekaloja täältä löytyisi kalastusta? Kirjahan on laaja. Kyllä se on varmaan helppo lähtöisen ahve ja hauki. Joo. Ahve ja hauki. Samat metodit kuin missä muuallakin, kesällä ruohikoreunat ja lahukat, niin ei kun soutuveneettä vesille ja vetoja. Se on hyvä. Se on hyvä.
Kyllä on. Helposti lähestyttävä, mutta ehkä silti varsinkin kalastajien keskuudessa niin Suomessa vähän ehkä aliarvostettu puruvesi. Tiedetään järvenä ja matkailukohteena, mutta ei ehkä kuitenkaan varsinkaan urheilukalastajien Joo. silleen kovassa suosiossa. On meillä on vissi ainakin täkyä täällä aika hyvin, että iso Puruveden muikku, sehän on ihan Unescon kohdekin täällä. Puruveden muikku. Täällä on ihan täällä paljonkin nuottailtu, varsinkin ennen. Tainnut vähän kalastuspaine siihen pienentyä. On pienentynyt. Joo. Ei taida nykyisin olla Puruveilla 2 tai 3 nuotta porukkaa. Ja Joo. ennen vanhaa joskus Kerimäellä oli muistaakseni Hessän 40 nuotta porukkaa. No. On kutistunut aika paljon. Kyllä. Aika paljon on kutistunut, mutta on. Muikkua on paljon. Siitä varmaan tää järvipainin tunnetaankin. Kyllä. Suomeen mainostetaan Puruveen muikkuja toreilla vähän siellä on täällä. Kyllä, mutta voisi sanoa näin, että sitten muikun mukana tulee iso petokala. Sitten Se on. ainakin joku siellä ahvenia on tästä saanut, millä on aika hyvän kokoista muikkua. Kyllä. Ja muikkujäljitelmillä niitä on hyvä sitten onkin. Muikku ja sitten se kuore kovana kakkosena. Mä en tiedä miten paljon kuoretta muissa Suomen järvissä on. Mun mielestä ei ihan silleen hirveästi, että on vähän se, ei nyt Puruveen oma juttu, mutta on ainakin paljon paremmat kannat kuin monissa muissa isoissa järvissä. Ootko tietoinen minkälainen haukikanta täällä on? Tai onko isoja haukkia? Nehän ne kiinnostaa aina ihmisiä. Mutta onhan niitä. Täällä ei hirveästi haukia porukka kalasta vetoa uistelemalla. En tiedä ainakaan semmosia vannoituneita hauen pyytäjiä. Muuta kuin sitten vetokalastajat. Kyllä tuollakin syysuisteluissa ja tuolla niin näistä vajaata 10 ylimetristä kalaa tuolla. Joo. On niitä täällä. Se on tietysti ollut vähän hankala löytää. Kesällä ovat tuolla järveselkien pohjamontuissa. Niin. Ja no syksyllä sitten rantautuvat tietysti tuonne sieltä vähän helpommin tavoitettavissa. Pientä haukeahan on semmoista, jos ei ihan enkkahaukia hae, vaan ihan rentoa hauenkalastusta, niin ihan mikä tahansa voi tulla. Joo. Ja sieltä aina joku löytyy. Niin tulihan meillä tuostakin yksi pieni. Kävi hyvä Niin, oli tärkys. tää. Melkein Vennäsen asti. Kyllä. Melkein kerkesin kameraa ottaa. Kyllä. Pää näkyy pinnalla. Joo. Siitä voi ahven varjon. Joo. On kirkas vesi, kun ahvenen varjo näkyy. Kyllä. No, tää ihan älyttömän kirkas. Ja se onkin vähän pirullista, kun ahvenkalassakin ahvenia tosi usein tulee perhon perässä ja Joo. pyörivät venneen viertä, mutta eivät tapaa. Joo. Kyllä. Mitäs sanotaan, että tänne nyt joku tulee sitten reissuun, niin miten ihan yleisluvilla pärjää perusheittelyt, yhden vieheen, yhden vavan uistelut ja tämmöset, ei oo lupakohteita. Ei ole lupakohteita, se on se valtion viehekalastuslupakos nimeltään, niin sillä pääsee kyllä ihan koko tämän Puruveden alueen. Kalastonhoitomaa. Kyllä. Vastuullisen kalastajan. Kyllä. mutta jonkun verran rajoituksia. Jonkun verran rajoituksia, joo. Ainakin sen harjuksen osalta. Harjuksen alkupuunauhoitus. Ihan päästä tulee, saatan pienesti valehella, mutta alkasko huhti-maaliskuun taitteessa ja toukokuun loppuun jatkuu. Silloin ei saa kalastaa harjusta ja minun mielestä se koskee harjuksen kalastusta ylipäätään missä tahansa ja sitten on harjuksen kalastukselta rauhoitetut kohteet, mitkä näkyy minun mielestä Puruveden yleisvesialueen kartassa tai kalastuskartassa tai jossain tämmöisessä. On iso semmonen matala kivikkoalue, niin kannattaa katsoa ennen kuin veet. Se voi hyvin olla harjuksille rauhoitettu. Mutta noille lohikaloillehan ei ole järvialueella rauhoituksia. No ihan ympärivuotinen pyyntö. Joo. Mitäs sanotaan, että lohikalaa, niin minkälaista löytyy?
Kyllä. Ei oo se sanonut oikein. Nekin ehkä vetouustelijalle kaikkein helpommin tavoitettava tuolla syvissä vesissä, syvien vesien lähellä veden alasissa niemekkeissä. Siellä ne pyörii. Kyllä niitä vetouistelijat saa ihan hyvin. Ja yhden porukan tiedän, ketkä on live-vehkeilläkin täältä järvitaipaleessa saanut, mutta se on semmoista heinäsuopasta neula ehtimistä. Se on semmoista, mutta kyllähän se palkittiin jos osuu. Kyllä. No sitten. Menikö se perhasta? Meni, se vei perään. Ai kato, onko sillä suussa? Eikö se ole sinun? Katsotaan tätä perhasta. Ai. On pölli. Reissu eikä hauki. Eikä edes kauppakakaan. Päästään palautta. Katsotaan onko Oton perho siinä suussa. Oisko, ei tarvitse kaivaa Aiska, niin. No. Opeta. Saan pulleen hauki. Ei täällä mitään perhoa. Se on eri hauki, se pitää vielä mennä. Ei. No niin, ei muuta kuin takas. Yritti. Nyt saavuttiin tämmöselle hyvännäköiselle haukimestalle. Otetaan kylmälaukku täyttä vähän haukkeja. Lähdetään sitten syömään. Yes. Ja siellä oli heti ensimmäinen heitto ja ensimmäinen kala. Valitettavasti pääsi irti ja nyt ollaan täällä sotkussa. Oli solmussa kaikki. Lyö koko yli veet täältä kohta. Mä ihan varma tästä on. Tultiin tosiaan rantaan. Lähdetään nyt evästämään ja ihan niinku oman turvallisuuden ja hauskuuden takia niin en tiedä, että lähdetäänkö enää tonne Puruvelle takaisin vai etsitäänkö joku pienempi lätäkkö tai joku mahdollinen paikka, missä voi vielä kalastella tänään. Muuten jää aika lyhyeksi päivä. Mutta silloin kun alkaa tuuli olemaan jo lähellä 10 metriä ja puuskat 20, niin ei se ole niinku ihan nautinnollista olla. No, eikä se kalastuskaan nyt ihan enää onnistu sillä lailla. Ei onnistu, ja sit kun aallot on niin kovat, että veneeseen heittää vettä ja joka paikka ihan märkä, niin ei se ole hauskaa. Voi vielä hassustikin käydä, jos ei ole yhtä hyvää kippari esimerkiksi kuin minä. Se saattaa äkkiseltä ruveta jännittämään jotakin. Esimerkiksi siellä on ihan viti valkoisen naista tuolla käänneessä. Lähdetään syömään. Kiitoksia kun pääsit. Harmi vaan kun jäi tällaiseksi tämä reissu. Pikkasen kesken jäi. Taisi olla toinen samanmoinen vielä, mutta tässä niinku tarkoitus tänään vetää. Tuulen suunta oikeastaan meni vaan pahemmaksi, että alkoi yltimään. Niin. Pakko todeta, että Ei ollut tänä syksynä tämmösiä tuulia. Oli kyllä huono rako, mutta jääpähän mitä odottaa. Kehtaa tulla tosi. Niin, ei ollut nollareissu kuitenkaan. Ei. Voisi mennä Jes, lähdetäänkö me syömään? Lähdetään syömään, niin eivät oota Ja siellä. kiitoksia Otolle. No niin, ei mitään. Kiitos. Kiitos. Naaralahti. Täällä on majoitusta tarjolla ja ulkopäivän maisemia ja paikkoja. Käydään vähän haastattelemassa, siellä menneekin Henrik ja paikan pitäjä. Käydään vähän haastattelemassa ja kyselemässä vähän, että minkälainen paikka tämä Naaralahti oikein on. Ollaanhan me täällä yövytty kyllä. Me ollaan yövytty täällä viime talvena. Täällä on siis mökkejä tuolla ja ilmeisesti paikalla on myös veneitä, mitä on mahdollista sitten kalastajien tai veneilijöidenkin käyttää.
Mutta kysytäänpä herralta itseltä lisää vähän paikasta. Jes, ollaan täällä Naaralahden matkailun mestoilla. Käytiin tuossa syömässä, oli muuten pikkasen hyvät ruuat tuossa kalastuksen välissä. Ei tehnyt kyllä pahaa käydä vähän syömässä ton seikkailun jälkeen. Meillä on Naaralahden puolelta myös täällä isäntä matkailutoimijana haastatellaan nyt Naaralahden matkailua. Yksi erittäin hyvä paikka tässä yöpyä ja mitäs kaikkea täältä oikeastaan löytyykään, voisi kysyä tässä ennen. Joo, kiitos. Ollaan tässä matkailutila Naaralahdessa ja meillä on lähinnä mökkejä tuossa Puruveden rantamalla vuokrattavana. Historiallisesti paljon asiakaskunnassa ollut kalastavia matkailijoita täällä asioimassa ja sitten tuossa lähestyvillä on myös huoneita ja huoneistoja, joissa on pienoiskeittiöt ja suhteessa kaikissa huoneissa. Pyritty panostamaan siihen helppouteen päästä järvelle näissä toiminnassa. Joo, onko mökeissä on ja ylipäätänsä veneen mahdollisuutta ja Joo, että aika paljon moottoriveneitä hankittu vuosien varrella ja 5 hevosvoimaiset on pienempiä kuin 6 hevosvoimaiset on sitten isommat kalastusveneet ja jokaisessa mökissä on luonnollisesti omat soutuveneet. Tässä rantamalla on pari venettä vapaasti käytettävissä tuonne vieraille. Lähtevät toiset iltaisin sitten heittelemään tuolla lähtyyille. Toiset tyytyy sitten onkintaa rantavalta. Joo, ollaan täällä tosiaan Kutostien aika niin kuin läheisyydessä ja mites tänne tuleminen, niin autolla tietysti Kutostietä pitkin Joo, pääsee. ulkomaan ihmiset tulee junalla monesti ja joku lentää ja sitten isommat harppaukset ja autolla pääsee mukavasti tuossa kesätien 479 tie kulkee Puruveden eteläpuolta Ryökin-Salahden välillä tässä. Joo, on meitä maisemia. Ei tainnut olla, oliko rautatieasemalla, ei ollut muuten pitkä matka. 16 kilometriä. 16 kilometriä. Ei sekään ei ole ihan mahdoton kyllä. Joo, ei. Monesti käydään hakemassa asiakkaat sitten kaupan kautta tänne. Malttavat sitten keskittyä kalastamiseen, kun jääkaapissa vähän hyvästä. se on just näin. Ja paljon käy ihan ulkomailta porukkaa täällä. Joo, kyllä siihen on niin panostettu. Että nähdään tämä meidän vesistöisyys Itä-Suomessa, Saimaalla ja Puruvedellä erityisesti kitkaat vedet. Hyvä kalakanta, niin mahtuu tänne. Mites talvella? Käy, mutta että vanhaan maailman aikaan kun venäläisiä tuli runsaimitoin, niin oli tietysti aktiivisempaa se. Ja joku vakipyrkkiä maaliskuun lopussa ja kovasti hän on tingannut sitä, että pitäisi kertoa, että haluaisi tulla myös ensijäille, mutta se haaste, että milloin ne ensijäät on sitten. Se voi olla marraskuun lopussa tai se voi olla tammikuulla. Sen pystyy edes sanomaan, että maaliskuun viimeisellä viikolla on vielä hyvät jääkelit. Mutta siis talvella on mahdollista tulla siis tänne? Joo, kyllä. Mökkejä on lämpimänä talvella kanssa ja moottorikelkkoja on ja ihan niitä on silloin aikanaan sitä silmällä pitää hankittu, että on helppo pääsy mestoille. Taisi meilläkin olla aika hyvä ahventa talvella. Oli. Tulihan sitä entä kiloa ahvenia talvella. Ei huono ollenkaan. Silloinhan me majoituttiinkin noissa mökeissä tuolla. Joo. Kyllä, ja tästä lähdettiin kelkoilla eteenpäin. Kyllä. Oli oikein helppoa ja hyvä tästä. Joo. Mitäs sitten, no kalastuspuoli tietysti kaikki, mutta mitäs muuta täältä löytyy matkailijalle? Joo, näitä hevosia on talolla etareilla ja ympäri vuoden on mahdollisuus ratsastaa. Polkupyöriä on jonkin verran, suppilautoja, kanutta-kajakkeja. Tässä on niinku vesistöreitin kohteita ylipäätään. Joo. Voi myös vesireitin välissä tulla tai lähteä. Joo, ja tuossa kesällä tehtiin reilun 200 kilometrin kierros Säämingin salon ja Raikukanavasta läpi ja sieltä Saporanta ihan Koskikanavaan Savonlinna ja takaisin. Jos haluaa veneellä enemmänkin, niin siinä on hyviä kalapaikkoja monta matkaa. Varmasti. On pikkasen haravoitavaa sillä reitillä. Kyllä haluan kaloja etsiä. Se, että sateen sattuessa jos haluaa niin tulistella ulkosalla, niin tässä on tulipaikkoja.
Monihan kesällä tykkää grillata sitä tässä maisemassa. Tämä on aika hienon näköinen rakennettu tonne maalle. Kyllä. Se on niin vanha virrastorni, että niitä elementtejä pyritään käyttämään mitä tässä on. Ihan kun tuossa purkivat vanha sillä vaihtavat siihen metallirungun, niin Joo. ajat on kovat, kaikki kivetkin on käännettävä. Se on. Joo. Mennäänpä katsomaan minkälaista huonetta on. Niin. Kyllähän tänne kelpaa tulla pitkän kalastuspäivän jälkeen nukkumaan. Kyllä. Jaksaa taas. Niin. Näinpä. Hyvä se oikea asia äärellä. Joo, ihan parvekkeet ja kaikki. Näissä parissa huoneessa on ihan mukava. Tää on kylppäriä. Kaikki mitä tarvitaan kun tullaan järveltä. Niin. Niin, ihan identtiset huoneet. No. Joo. Ja just että niin ensimmäisen kerran 4 vuotta jotenkin tuntuu, että oli sellaisia israelilaisia kanssa jotenkin viikkoa sitten tässä, jotka oli yhdenhuoneja. Se on hienot maisemat. Jonkun kalan kävijät ottamassa ja sanoi, että ensi vuonna sitten keskittyy kalastamiseen vielä enemmän. Joo, No niin. kyllä. Ja oli aikaisemmin kanssa vanha porukka israelillisesta. On siinä jonkin verran niin matkaa tuosta tänne kalaan. Oo. Suoria lentoja Niin, sattuneesta syystä. niin. Tai saattaa olla aika hyvin kalaa paikkoja verrattuna ainakin. Kato pahin. Mökki numero 8 ja Palju löytyy pihasta. Ei huono. Tuollakin on ilmeisesti joku mökki. Sitten on tuolla kauempanakin on mökkejä. Niitä nyt ehkä tässä näy. Eikä lähdetä etsimäänkään. Sitten tuolla vastarannalla näkyy. Sielläkin paljon on majoitusta. Ja majoitusmahdollisuuksia. Joo, ja semmoista majoitusta kun tarvii, niin aika monipuolisesti löytyy erilaisia. Kyllä. Ja on kattonut vennet. Siinä on iso kirkkovene. Siitä pääsee. Siellä on joku hieno silakraftikin. Kirkko, mutta tässä on nyt, täällä on näitä soutuveneitä pitkin rantaa ja lankkua pitkin ensin laiturille. Täällä on Pioneeri. Multi-Darkline. Tohatsun konnella ja Hyvällä varustelulla on se kyllä. no, Karmini plotterit näyttää olevan ja aukeva keulakin on tässä nyt. Joo. Vaikka on pyörätuli ihminen, niin saadaan kyytti. Sitten löytyy Yamarin Cross. 60 heppasella konnella ja siinä on ihan oikeannäköiset mato-onget. Niin sillä on niinku oikeat kalastajat kun käy Niin. kalassa. Kyllä tuollakin kulkis tuolla Kyllä järvellä. tällä kelppas ajella ja tällä. Joo. Ja tuolla laiturissa on kans joku tuolla kaukana, varmaan tämmönen samanlainen Yamari itse asiassa, mutta Joo, vai on vähän pienempi? No kuitenkin. kuitenkin jonkunnäköinen kone. Löytyy varustelutasolta erilaisia veneitä ja mökkien yhteyksissä. Niin. Ja sitten toki noita soutuveneitä, että jos ei ole ihan tämmönen tuuli, niin veikkaisin, että aika hyväkin voisi lähteä soutamaan tosta ja kokeilemaan. Soutuuistelua niin. Se joku on sitäkin tehnyt. Joku on sitä harrastanut. Joo, mutta me lähdetään nyt nostamaan veneen. Käydään vielä sitten katsomassa tuo rantasauna ja 100 vuotta vanha rantasauna vai yli 100 vuotta vanha jo. Se oli no kuitenkin tämmönen Vanha kuitenkin. Niin, sitten ruvetaan miettimään, että mihinkä lähdetään. Kuulemma monen matkailijan lempikohde. Kyllä, jopa tämmönen Rantasauna. tulee tämän takia. Niin. Ja järkyttävät aallot tulee tähän rantaan asti. Tuolta päästä puhunut. Ei helvetä. Niin me päätettiin, että me ei tänään enää tuohon lähdetä. Eikä kyllä huomennakaan, mutta on muuten hienoa hiekkaa. No. Käydäänpä vilkaisemassa vähän sauna. Ja täällä on sitten kanssa
venneitä ja kanootteja on. Ja Hieno hirsi. Runkonen sauna. no. Oliko tää irrotettu tosta niinku päärakennuksesta? Päärakennuksesta irrotettu. Joo. Joo, joskus aikoin jo sitten. No on kyllä hieno. Oh. Tässä on tästä meininki. Kyllä. Tämä on ihan sauna. On muuten iso sauna. Juoksuva vesitullo. Joo, että vaikka noissa varattavissa huoneistossahan ei ole saunaa, niin tämän voikin vuokrata sitten kuitenkin. Niin, täällä on saunatonttukin. Se kuuluu asiaan. Me lähdetään nytten Saimaalle. Rääkkylä joo, tuonne Jänisselälle. Palataanpa Saimaalta.